Mikä Suomen energiapolitiikassa on vialla? Itse asiassa voidaan kysyä, onko Suomella energiapolitiikkaa ollenkaan? Erilaisista energiatuotannon keinoista keskustellaan kyllä. Milloin kiistellään ydinvoimasta, milloin risupaketeista. Mutta vaikuttaa siltä, ettei isoa kuvaa hahmota kukaan, eivätkä päätökset monessakaan tapauksessa perustu riippumattomaan tutkittuun tietoon. Maailma on muuttunut. Raaka-aineiden hinnat ovat nousseet ja teknologian hinta on laskenut. Vaikka maailmalla muutokseen on reagoitu voimakkaasti, Suomi pitäytyy sitkeästi vanhoissa toimintamalleissa. Tiesitkö, että nykyään meiltä valuu vuosittain 8,5 miljardia euroa ulkomaille energiantuontina? Mitäpä jos lopettaisimme kiistelyn yksityiskohdista ja keskittyisimme hetkeksi isoon kuvaan? Päätettäisiinkin ensin energiapolitiikan yleiset tavoitteet. Kun tavoitteet olisivat selvillä, voitaisiin keinot johtaa näistä tavoitteista. Maamme johtavat energia-alan professorit ehdottavat Suomen energiapolitiikan tavoitteeksi kasvua ja työllisyyttä. Professorit esittävät raportissaan toimenpiteitä, joiden avulla ulkomaille kohdistuva energiatuotteiden miljardikysyntä voidaan kääntää Suomeen. Kysyntää uudelleen suuntaamalla saataisiin luotua talouskasvua ja kymmeniä tuhansia uusia työpaikkoja. Samalla hoituisivat Suomen ilmastovelvoitteet. Ratkaisun avain on suomalaisten resurssien hyödyntäminen. Tärkeimpiä resursseja ovat tietysti osaaminen ja teknologia. Myös esimerkiksi suomalaisia raaka-aineita pitää hyödyntää laajemmin. Resursseja voidaan hyödyntää energiatehokkuuden parantamiseen, kotimaisen energiatuotantoon ja älykkäiden järjestelmien käyttöönottoon. Näistä muutoksista seuraa myös vientiä. Energiateknologian globaalit markkinat ovat jo nyt volyymiltaan useita satoja miljardeja euroja ja kasvu on kovaa. Jotta suomalaiset yritykset pääsevät osalliseksi näistä markkinoista, meidän on laitettava kotimarkkinat kuntoon. Uusi energiapolitiikka edellyttää tutkittuun tietoon perustuvia poliittisia ratkaisuja. Parhaimmillaan uusi energiapolitiikka kasvattaa bruttokansantuotetta lisäämällä investointeja ja vientiä sekä vähentämällä turhaa tuontia. Työpaikkoja saadaan reilusti lisää ja samalla ilmastokin kiittää. Hyppäämmekö mukaan kehityksen kärkeen vai jäämmekö polkemaan paikoillemme? Tee oma ratkaisusi osoitteessa www.energiapolitiikka.fi.